Sunna kitti, tohi nuomo saamekeli tohtjat, hanno saamalla suulu ero ja vulle mihku määräha armi sunna, la angelis aanaris suomas eret. Sonne väl almohan olla sarkusraitu saamekeli, maille kohtuudan jehtanassa iivit. Vuodlun sarkusraidulle fjällan äänte, tahi tarukeli Anders Fjellnera epos, Päivi Bärtni suakmumatki jehtanassa maailmai. Tän sarkusraidus jehtanassa iivit, ja sunna kitti challante kun jatkaga Fjellnera eposi. Koronaraidjehuusa geejil te päässä tjohke holmu kirje almuhemmide. Ja mus leidas Teamspokte sunna kitti toppe Turkus oktavuotta ja pore päivi sunna. Imme Latti. Mas huomasit tuon tän eposi jatkaga challit. No, käsiht kuoktetuha neljänuppelohkai mulle tien juurtasäämen määridan ahte mun kalkan alkihrahkavih sämmeläs raitokouva. Takkarmiile kuhkes ja myyhtalas ja hui imaslas ja vuostasin mun ja poodi milli tiet päivipartni sonjomatki jehtänä sai maailmai, ko taas päivipartni matkusta faatnasiin vieris maailmai ja nuppe maailmisle taht potentiaala taht veijolasvuohtahte taas päässä rahkavit islavan ja taas päässä kävahit mielikovahusa ja te mun alken tansmiehtat. Ja tälle kun mun letsin plaanemin tämän raitokova, antakas siis sarkusraittu, te mun puoli milli taht kaatsalta, mille hui tehalas juohkehas challai. Taht kaatsalta muhtu maijos kinnu sämmelas manasi ruoftuluotta jehtänäsä maailmai. Makkar livtsita jehtänäsä maailmi päivipartni sonjomatki manga. Makkar jehtänäsä toppeleat. Maissi juurtasiht päivipartni piirreja. Mun mielestä tähän hui mielenkiintoisesti. Tästä raitokouva fatta riekatiin. No mä jutsin tämän, että lohki ei tarvitse touda tämän eposaakoodun sarkusraitu lohke. No mun smiehtän, että taas sahtoisileät puoripuht ahteluhki ei tiedetään. Tämä niinku ollut tämän mainassa tapahusat vältettiin sonjomätkis ja tällä nuko rahkaduvun vähätään vuodul. Te mun jahkan, että tahlivtsi ollut ämpö keltolas, jos lohki ei tiedä siitä. Näin joku den du raidukuvassa että tuon ofta läpi muistelat tämän vuodutanne tämän jähtänässä idit raidukuviin nuotelle hui vehkäsi puhuta oudantat. Ja ofta läpi on mara eläskahta maitteja tänne fjällänänte epossa maita ei olla sit tai että olla lohkide. Savamis mulle en tahkannut. Valtokarakterat tämän sarkusraitusläht Issät, Iu, Aamon ja Risten. Issät on la sänkär kuhtele saadaan liikkuhis nästi velde. Iäjäs mielessä tavallas teutu genoudi jäivä kiinnu erinomas, kuhte raavaisu chalmi ja uophei isää ainit jäkmähtun iimasi. Suboktemi ainit makkalla läht Päivi Bärtni mangispuhtin vietänasai maailmassa. Iu ja jähtänaskonakassa ja jähtänastronega mangimus männa. Se on liekadi maailmai Päivi Bärtni mätki manga ja suunnitella vaihkuan äänemusta. Missä on jähtänas rähkistä jähtänassa maailmi, tan älli ja kuovlui. Suunnitella hoppa varallas maailmi ja rähkis rektu. Aamon. Aamona isätetat ja Päivi Bärtni ustibin. Se oli hui nuora, kun vuosta säämeläs siinä jähtänässä maailmes. Tällä ainan tämän levdotussa tai hoitsu jäikäi. Hievlas ammonas tuoramus hapmun ja olmui oskaldas vuotta suunne. Olmuthan lähtee, kehtääpsi jähtänässä oppa-äiti suotelit siitä maailmes, koska si ei kuulla. Ja vielä Risten. Ristenle jaukan. Voidaanko tjähti raukasu?
Vielä joku sun tähti miera oskis. Saamenisu eli siamalaakeiko lahpui, jaskadit muistel kähtää kiesaja. Uhti ja hetju. Sähtele hati jietanassa ietvämissolla kartta mannu elli piemmu. Sunna, mun hutkton tai karakterai. No, taht karakterat pohti sahte taht teos specialasteet, sulastahtehtaan Fjellnera eposa karakterait, ahte taht, tan muistelusas läht otson seamma sullasas roolait. Ja talle mi pääset oinnit ahte moo si man vielä si läht tain roolaa kun ja moo si nuko reageerehtaitta. Ja taht karaktera maittai teo sulastahteh nuppiitteaset ja specialasteh nuppiitteaset. Ahte siin lää samma sullasas tuokas. Tuokas valamanu. Mä oon kuhkalla parkaan tämän räiskuta idea joedjeli, että on aika tässä rahkaditte muistelussa ja tässä jiko shattei sarkusraitu. Ahte man kuhkaa. Mä olen varmaan ajajit. Kuokti tuohon neljänuppelohkailei tahko mun alkain. Ahte kuokti tuohon neljänuppelohkai mun Letsin kuokti oli 3 jahkasas ja mun merida ahte täällä mun alkan rahkavihtan raitokouva. Ja te kiidaht kuokti tuohon vihtänuppelohkai mun alkin pläänehtan. Ja tän seamma chakcha mun sarkon, alkin sarkut. Ja mun sarkoin juohte vuostas siittuitte shishaht. Ja talle vel kiidaht kuokti tuohon kohtenuppelohkai jutken. Ja talle mannen universiteetti kuokti tuohon tjetsenuppelohkai mun peessen juotkit. Ja mun sarkoin puhtisin ollut siittuit. Ja talle kuokti tuohon käytsenuppelohkai maittaa rahkatitsin shishait. Mutta stora hassi parkkus mullen parkkan kuihtoe kuokti tuohon hautsenuppelohkai. Nuko mi pohta sarkumi. Ahte kuokti tuohon hautsenuppelohkai mun sarkkuin puhtisin varatsi oli 5% tai laitokouvas. Ja mulle nuko jait äikke rahkatan ollut shishait, mutta mun maittai lohpas rahkatetsin ollut rievtatusaita, että niinku mun pessen viima vuodjuhtan raitokovi ollis latsa. Ja mun huomasin, että mun häijän rahkati maittai rievtatusaita tälle, kun mun letsin rahkateemmen tämän raitokouva te mun rahkatin muhtun nuppastusahti mun mielestä lähe porreja. Tälle kuoktetuuha kuokteloji. Mi odajaimaanus vuostas vahkus mun letsen sarkun puhsi tuhtalle. Ahte taas ei tahte vaan kuhkauta vältii. Tää plääne vältii äänet äikii. Ja vaikka mulla taiht vihta ja jäikke tahkaan ollut eräparkkuut. Mulla sarkun eräkirjit, mulla on lämmäsen universiteettä sinuutuskuului. Mutta mulla on semmas juurta santaan raitokouva. Tahja sarkkusraituu mo tiitatset, mutta joo. Takarprosessa tällä lämmäsen. No mutta tällä kuhtaja ei parkaan ja tällä ilmanta kirjaa, että muuta noudan tuolla hittaa mousta. No, tämä mousta pohta taas, että mulla on jo 4 nuppelohkai jahkasatsaraies hälytän rahkatit raitokouva. Ja tahkal mouhti taht juurta tahte mun viimmat pääsan rahkatit sarkkusraituu. Ahte tahkolle nuu kuhkää toivun ahte päässä rahkatihtaan. Tälle mun hui miillosit, hui iilus rahkatetsin tämän raitokouva tälle, kun mun päässän rahkatiht. Ja muuta nuuko taht miellä rahkatihtan raitokouva säiluu. No taas ahte tälle kun juurtasa tämän raitokouva, te tahle teko pahtare mi arkajellimis. Ahti jos mun lään vaikka universiteettasi, mun lään vaikka smiehto minnu, vaikka iskosa millä pohtimin tai
tahjetaan ahtimuusle hirmas tuoda kirjiitä. Munhan pääsä nuko pahtarit jehtanasa mäelmäitään arkapäiviä, mutta itähle nuko kaltaisle ollut parkkukuihtoke ahte fertikuihtojen smiehtahtaan nuko tämän juotnate talle, että ferte maittai nuko hastit iätsäs rahkatit puorepuht ja järä tai kaatsaltakai, mutta maist jos mun tanskinaa ja sähtösikutan tahka herratsa, mutta joo, kole kuhkaa jo toivon, että päässä rahkatit raitokovote, tahle viekka älki talle sarkuhtaan, talle kun poti jäikin. Mutta lähtuu raitokovaa, tehi sarkusraidun oma meillä ohtala. Kuekti työtä siitä, tuonne hies challana muitelusa ja maita hies sarkun tai kovai. Millä lämmössä vädä saamus tänne varkuun? No, tätä semmois leivarra tahpihtä mahdollisuutiko tolos äkkisäämis. Tää niinku tää ferte etsi kovvidit nuko sämeätnama, mutta taas ei ferten lohki oitnit ahte mi jahke lohkuulea ja kos man saistahleä. Ahte tää ferti lähtee tuohta historialastoolossa mutta kuitenkin aipas fiktiivalas. Nu ahte taas isähte nuko ärvidähte kos tahleä tai niinku tahleä tahilä kostee. Mutta kuitenkin muni hältä tai improviseerement luohte mun hälitin ahte tah muhtun siitä tuht. Mä lähtöoppetulussa kisäämisellä kuitenkin monu realistalatsa. Ahte tahlei varvaika suhtaht ahte nuko fertiin rahkati vähän tutkaht tai ässit, mutta muutuikin nuko mun inle outan rahkata mainasa säämi ässipiirra tai säpmelas fattaikkuun ahte mulleen outan rahkata nuko science fiction sarkusraituit mannet vieris planeetta ja toppele komuvota elli ja tahtaistelet ja nuppi kuin te ahte rahkatettiin vuosta säpmelas sarkusraituu tahle hui ääne persoonalas ahte taht nuuko koska himuu aippasera lahkai ja tahle aippasouta vasaus joo. Mutta muodal, kun hoidon kädvisin tämän ja halmuhan ja iärätelbes luokka ja ainitu taidega. Maka dobdu lähtustaan? Hui ilulas. Mulla on hui muuta. Taninko tuodai, jos mulla on kuokte tuha nielenuppelohkaa ja alkkahan. Teeleä viimaht huisomaa päässaht. Oinnihtan prentejuun kirja ja tahti kun lei juurtasen mannu äsi manka jäi. Jos mulla ei ole nielenuppelohkaa ei ahkasat rajas. No. Hälitän rahkavit raitokovait. Te tahti mun viimah päätän rahkavihtait. Ja ahte tah juurta läätää nuuko tuohta vuotta. Ahte tah lää saattan tuotan. Te tietuske tah lää hui järjenoomassa. Taas pohti takkar toutuahte puohlea veijolas. Man iskala rahkavih nuuko tuotas. Ahte jos tuotas hälitä mainuu te taht. Ko parka ollut te tah lää. Se on sähtö olla suhti. No, tämän saattaa olla suhti. Ahti pohlee veijolas. Ja tähän hui sooma. Ja tietysti, kun mulle rahkatan tämän semmos, kun mulle tahka vaikka mä eräi. Teemme mulle hui illos, ahti mun veimä pääsä muistalit ja tjäihi ol muitetaan. Ja mun jahkan ahti tahle mun finna semmos parkkuuta niinku raitokova läht. Takkar mediamaassa mulle nuko spesialiseeren ahtemman mulle härjähallan ollut. Just tämän ahti mun raitokovat muistalit mainnasa ja muutat kuttehtan mainnasa. Te tahlea mä mulle härjähallan ollut. Ja tos kuului. No minun raitokova lohkalle tehdä syökki kova tärkeili kähtsä, kun jäädä ollusta muistelussa. Savamis
johke ruutuu lätehalasta. Niin kuin munin häliutsi ahte muu raitokovas läht hirmasi ollut patjelmäärälas ruutuu. Niin kuin, no tietysti tähän rahkatihmaailmiin, tai patjelmäärälas kova rahkatihmaailmiin, mutta joo, leporeahte, jos johki ruutuu lätehalas ja johki ruutuu ferte puhtihta mainasin mainuu. Mutta joo. Ja kuovamanus ilmadu sarkusraidu maitai targilli. Stora publikum on ja saavan missä mä järkieleitä. No, Tässä juurdusat. no, tähän tietysti lätä somaa tietysti, mutta maittain nuko keltolas. Ahtemo Erla on olmo vältettä vuostaa, ahtemo säämi vältettä vuostaa, mo isäämi vältettä vuostaa, tai nuotskulla. Tämä tietysti keltolas, mutta monille jopa juurtosanketaan. Mulle on tuossa smiehtän tämän ahteen talta. Mulle on tuossa nuko vuotjun taas ahteita säämekiel. Tavisäämekiel versunnalle pohtan ulkos. Mun saavan tässä tunne huijollu lihku sarkusraitun ja tänne almuheemen ja saavan ton juotkät ain rikkutahtimen min tai puri taitakin on tuus. Ja ollu lihku. Kiihtuu. Kalmun vara juotkan sarkuma. Tällä suomaa mun liikun sarkuht raitokoon vaihtaa.